No niin, morjesta taas kaikki katsojat. Burnout 2 osa 3 parissa. Ei Burnoutin parissa. No niin, taas jäädään kolmoseksi. Mutta väliäpä sillä. Kattokaa ja oppikaa. Näin. Törmäys. Ja törmäys. Törmäys. Syöksyn. Vittu. Jäädyin. Vittu! Mikä tästä saatana homo vaivaa? Tiedättekö te mitä? Aiemmin tästä kentästä. Luit. Options. Mitä taas oikein? Noin. Sori jos mä teen näin. Näin. Joo. Nyt ei saa mitään. Tää on hitain auto. Aha. Näin. Mikä olisi muu hieno väri? Tää. Nosta. Automaattinen. Mennäs tähän. Siis mennäs tähän kenttään. 2 min. Tää on ihan. Tätä kenttää mä oon pelannut. Tää on tosi hyvä kenttä. Ja taas kun. Tää on siis sika hyvä kenttä, mutta ei oo tultu pelailtua. Oho. Sitten toista kenttää mä en oo koklannut. Vielä. Vittu! Saatana! Nyt mä oon 4. Voi vittu! Kiroilenpas. No joo, mitä helve? Saatana tätä peliä. Näettekö te? Mä oon 2. Ja mä jäädyin taas. No niin, sieltä tulee 3DR. 3DS tulee sieltä. Voi vittu, se oli lähellä. Katso, tolleen on. Vittu. Nauraan tolle. Nauraan itselleni. Tää peli on sika hyvä. Näin. Toivottavasti ketään ei tuu. Tulee ne, mutta on lähellä. Ainakin toi yksi. Vittu.
Saatana, se on ihan siinä. Tunti mennyt tätä rataa. Toinen näyttää sitä tuntia. Tää on paha paikka. Just tän takia, saatana! Noin, kakkonen. Kohta. Joo, ei vittu! On ihan samaa mieltä. Saatanan naurut. Oikeesti tää on tölmin rallipeli, mitä voi olla. Aja kesken lautotietä! Saatana! No vittu kun nää joudut edessä! Vittu maailman tylsin rallipeli. Vaikka tää on välillä hauska. Voi vittu! Saatana! Kyllä mä kestän reilua häviämistä, mutta ei vittu oikeesti. Tää ohjain bugittaa. Ja sä et mua ohita, saatana 3DR. DS. 2 ND. Pitäis kokeilla sitä yhtä asiaa. Aja saatana veteen. Saatana, mua et ohita 3RD. Mä en ole nuubi. Jos sitä kysyt. Häpeille. Hyvä johdatus. Nyt mä oon ykkönen. Tämä on hyvä. Tänä soimaan itseäsi, Jari. Ei nialaista ennen kuin tipahtaa. Siis nuolaista ennen kuin tipahtaa. Niin, eli tää ensin tipahdetaan ja sitten nuolaan. Tippadon pum. Jälleen kerran. Saatana. Pitää saatana oikuttaa tääkin on. Oh, vai. God, mikä helvetin oikotia toikin. Ainoa mikä oikaisee on tää vitun perä. Just toisen asteen. Tiedätkö mitä? Mun kanssa ei urpita. Tai sit urpitaankin. Saatana, tän hevosvoimat ei pärjää saatana millekään. Kato. Vittu! Hei! Mä sanoin jo musta kirjoittamista. Ole hiljaa saatana, kun mä teen videota! Tää video, tää on ehkä Pikkukakkosta, mutta se kirjoitin jo loppuun. Pikkukakkosta, joo, mä katson pikkukakkosta. Tiesitkö, että mä oon kyllästynyt vittu siihen? Sitä paitsi pikkukakkosta ei enää tuu. Tiedoks vaan. Viideltä. Eikä tuu en.
Ne on tapetettu. Saatana, nyt meni hermot. Ai niin, siinä se oikotie oli. Mä sanon oikaisua, että nyt ei tarvita. Eikä lohduttaa. Joo, näin. Sitten kun mä näen sen. Näin. Ole! Peille! Ei vittu oikeesti! Miten toi on mahdollista? Mikä vitsi glitsi toiko? Menee aitaan päin, auto lentää. Vitun glitsit saat. Näin, kakkosena tullaan maaliin. Tai sitten tullaanko? Joo, tullaan. Finish him! Babe. Niin, tää video oli tässä osa. Tilatkaa, tykätkää ja kommentoikaa. Jos tää on tosi hyvä, laittakaa sen. Moro, kaikki on.